Tervetuloa kaikki vuoden vaikuttavimmille vappuetkoille yhdessä Euroopan parlamentin, Euroopan komissio ja Ping Helsingin kanssa. Mä oon Pinja Orre Ping Helsingiltä ja meillä on ollut ilo ja kunnia olla mukana järjestämässä tätä tapahtumaa. Ja meillä on aivan upea joukko täällä paikan päällä Oodissa, mutta myös siellä livestreamin takana tänään vappuetkoilemassa. Ja me ollaan täällä jo saatu munkit ja simat, toivottavasti myös siellä linjoilla on hyvä vappufiilis. Hei, kirjoittakaa sinne chattiin esittäytyminen, kuka olet ja mistä päin olet tullut mukaan tänään linjoille, niin pääsette tekin sitten verkostoitumaan ja keskustelemaan. Ja tänään meillä on luvassa ihan huikean mielenkiintoinen aihe, nimittäin EU-vaalit, jotka on tulossa. Eli mistä oikein on kyse? Millainen rooli sosiaalisella medialla voi olla? Millainen rooli ihan jokaisella meistä voi olla tulevissa EU-vaaleissa ja siihen liittyvissä keskusteluissa? Ja tapahtuman alkuun me kuullaan Euroopan parlamentin ja Euroopan komission tervehdys. Sen jälkeen somesta tuttu tietotubettaja Ville Mäkipelto pitää meille inspiroivan puheenvuoron siitä, että mitä me kaikki voidaan tehdä tulevaisuuden Euroopan puolesta. Sitten me jatketaan keskustelua paneelikeskustelussa, jossa somevaikuttajat Nelli Orell ja Renas Ebrahimi ja Kati tulee sitten keskustelemaan näistä teemoista. Ja tämän paneelikeskustelun jälkeen siinä kohtaa me sanotaan heipat meidän livestream-yleisölle, mutta täällä Oodissa keskustelut sitten jatkuu omissa pöytäryhmissä. Ja paljon kiinnostavaa sisältöä on siis tulossa, ja jos jotain innostutte jakamaan someen, niin täkätkää ihmeessä EP-Suomi, EU-komissio ja Ping Helsinki, niin me mielellämme niitä jaamme ja jatketaan keskustelua myös siellä somen puolella. Mutta hei, eiköhän mennä asiaan pidemmittä puheitta. Täällä lavalla mun kanssa Kati Laitinen ja Maria Tirkkonen. Olkaa hyvä. No niin, moi vaan kaikille omasta puolestani myös. Tosi kiva olla täällä tänään. Mä voisin kanssa aloittaa esittelemällä itseni, jos muutkin siellä chatin äärellä esittelevät. Eli mä oon tosiaan Kati ja mun virkanimikkeeni täällä Euroopan komission Suomen edustustossa Helsingissä on viestintäpäällikkö. Kuulostaa hirveän hienolta. Oikeasti me kollegoiden kanssa pyritään viestimään suomalaisille siitä, mitä EU-komissio kulloinkin tekee ja mitkä asiat siellä on meneillään, mitkä on tärkeitä. Ja toivotaan tietenkin, että suomalaiset kuulisivat meidän viestimme. Just tällä hetkellä me viestitään paljon Eurooppa-päivästä, koska sehän on 9. toukokuuta. Ja itse asiassa me järjestetään nyt tuolla Narinkatorilla jo tämän viikon lauantaina iso ulkoilmatapahtuma, johon täten toivotan kaikki tervetulleeksi. Siellä on monenlaista kivaa ohjelmaa. eurooppapäivä.fi-osoitteesta löytyy tarkempi kuvaus siitä ohjelmasta. Ja sitten me viestitään tietenkin myös jo EU-vaaleista, koska ne on tulossa. Ja siksi on tosi iloinen, että saan olla täällä tänään vaihtamassa ajatuksia teidän kanssa ja kuulemassa teidän ajatuksia siitä, että mikä Euroopassa on teille tärkeää, mitä te ajattelette EU-vaaleista ja yleensäkin mitkä asiat on teille tärkeitä, koska no, mä oon tämmöinen vähän vanhempi täti-ihminen, niin on kiva olla kuulemassa sitten vähän nuorempien ajatuksia. Ja tosiaan EU-vaalit saattaa kuulostaa hyvin kaukaiselta asialta, jotakin, joka tapahtuu tuolla jossakin, mutta oikeasti siinä on kyse vaaleista, jossa päätetään ihan meidän kaikkien tulevaisuudesta. Ja siinä meillä on kaikilla tilaisuus kertoa, mitkä arvot on meille tärkeitä, mihin päin me halutaan EUn kehittyvän, mistä asioista me ollaan huolissaan, mille asioille pitäisi tehdä jotakin, mitkä on meidän tavoitteita. Mutta valitettavasti Suomessa tilanne on ollut se, että nuoret ei ole kauhean innokkaasti käyneet äänestämässä EU-vaaleissa. Että joissakin ikäluokissa noin 1/5, miettikää 5 ihmisestä 1 on käynyt äänestämässä. Ja sehän tarkoittaa sitä, että kun vanhemmat ikäpolvet äänestävät innokkaasti, niin niiden äänet painottuu. Ja Suomesta valitaan sitten Euroopan parlamenttiin väkeä, jotka edustaa sitten niiden vanhempien ihmisten arvoja ja tavoitteita. Ne ei tietenkään ole välttämättä millään tavoin ristiriidassa nuorten ihmisten arvojen ja tavoitteiden kanssa, sitä en ollenkaan sano. Mutta hirveän mielelläni näkisin, että näissä vaaleissa me saataisiin aikaan nuorten ryntäys vaaliuurnalle niin, että heidän äänensä painottuisivat ja siellä olisi sitten sitä väkeä, joka edustaa niitä arvoja. Kun siellä kuitenkin päätetään asioista, jotka vaikuttavat meidän kaikkien ja varsinkin nuorten ja seuraavien sukupolvien tulevaisuuteen. Se on joku tämmöinen pikkuinen asia kuin ilmastonmuutos esimerkiksi, miten sitä torjutaan. Niin
Tämä on se asia, mihin toivoisin saavani teiltä ajatuksia. Kuten sanottu, vanha täti-ihminen ei välttämättä tiedä, miten nuorten kanssa pitää, tai mulla ei ole mitään viisasten kiveä siihen, että miten saisi nuoret äänestää. Mä luulen, että teillä se voisi olla. Ja mä toivon, että meillä on tänään tilaisuus jutella siitä. Ei mulla muuta. Toivotan kaikki tervetulleeksi ja odotan keskusteluja. Kiitos Kati. Tästä on hyvä jatkaa. Moi kaikille sekä täällä paikan päällä että linjoilla. Mä olen Tirkkosen Maria, Katin kollega tuolta Euroopan parlamentin puolelta. Työskentelen siellä tiedottajana. Keskityn erityisesti verkkoviestintään ja someviestintään. Jos olette yhtään parlamentin suomenkielistä someviestintää seuranneet, niin se on minun ja mun tiimin tekosia, ja jos olette sitä seuranneet, niin olette varmaan keksinyt paljon, mitä siinä voisi tehdä paremmin ja missä me voitaisiin ehkä viestiä vielä selkeämmin, niin odotan kovasti näitä tämän päivän keskusteluja ihan siltäkin kannalta, että toivottavasti teiltä saisi jotain inspiraatiota ja uudenlaisia tekemisen tapoja ja vinkkejä siihen, että miten me voitaisiin viestiä niin, että ei olla vaan sellaista tylsää viranomaisviestintää, vaan sellaista viestintää, jossa oikeasti välittyy se, mistä Kati juuri puhui, että nämä on asioita, jotka vaikuttaa meihin kaikkiin meidän arkeen, ja näillä pitäisi olla oikeasti väliä meille kaikille ihan joka päivä. Ja toki niin kuin erityisesti vaalien aikaan, mutta myös muulloin. Oikeastaan haluaisin tässä tilaisuuden aluksi kertoa myös siitä, että tänään on tasan kuukausi ennakkoäänestyksen alkamiseen. Ja me on tänään Euroopan parlamentti julkistanut meidän vaalikampanjan, ja tänään on julkistettu myös meidän vaalivideo. Teistä osa on varmaan sen jo nähnytkin, se on kaikilla meidän somekanavilla ja löytyy verkosta. Mutta halutaan käyttää tämä tilaisuus myös hyödyksi siinä, että tämä on nyt myös sitten tämän vaalivideon ja viestin virallinen ensi-ilta täällä Suomessa. Ja oikeastaan tätä videoa ei voi näyttää ilman, että vähän kerron sen taustoista. Eli me tuossa vuodenvaihteessa kutsuttiin Kööpenhaminaan joukko eurooppalaisia jokaisesta EU-jäsenmaasta, eli 27 maasta, ja me haluttiin kutsua vähän vanhempia ihmisiä, eli juuri näitä pääsääntöisesti aktiivisesti äänestävää väestöä. Ja mitä me näiltä vanhemmilta ihmisiltä pyydettiin, oli se, että he vähän miettisivät omia tarinoitaan ja omaa suhdettaan demokratiaan, koska monilla varsinkin vanhemmilla ikäluokilla on ehkä vähän erilainen käsitys siitä, mikä merkitys demokratialla meille Euroopassa on. Ja nämä vanhemmat ihmiset myös sitten toi mukanaan jonkun nuoremman. Hyvin monilla se oli lapsenlapsi, saattoi olla ystävä, joku muu tärkeä ihminen. Ja he oli kirjoittanut näille nuorille ystävilleen jonkinnäköisen kirjeen omasta taustastaan ja demokratiasta. Ja meidän ajatus oli, että Kööpenhaminassa olisi kuvattu sellainen 30 sekunnin mainosfilmi, joka sitten mukavasti istuisi jaettavaksi verkossa ja somessa ja olisi niin kuin lyhyt mainospätkä näistä vaaleista. Mutta koska Kööpenhaminassa nämä vanhemmat ihmiset sitten, heitä myös haastateltiin ja heistä kuvattiin taustamateriaalia siitä, kun he omin sanoin kertoo omaa tarinaansa näille nuoremmille, ja nämä myös kuvattiin, niin kävi ilmi, että oikeastaan se, mitä he puhuivat omin sanoin ja kertoi niin kuin omasta elämästään, oli todella paljon mielenkiintoisempaa ja vaikuttavampaa kuin mikään lyhyt mainosfilmi, mitä me ikinä voitaisiin tehdä. Toki se lyhyt mainospotti myös tehtiin, ja sitäkin kyllä tullaan käyttämään. Mutta ei päästy 30 sekuntiin, tuli 4 minuutin dokumentti, mutta uskon, että tämä on 4 minuuttia, joka kyllä ansaitsee tulla nähdyksi, ja teidän kaikkien täällä toivon, että olette valmiit tämän 4 minuuttia elämästänne tähän videoon käyttämään, ja samoin siellä linjoilla toivotaan, että tästä herää teille myös jotain ajatuksia siitä, että miksi me ollaan täällä tänään, että vaikka tänään ollaan ehkä vähän hilpeissä vapputunnelmissa, niin tässä on kuitenkin taustalla aika isoja ja vakavia teemoja siitä, että mitä demokratia, vapaus ja tasa-arvo Euroopassa merkitsee. Joten olkaa hyvä. Moi, je garde ça dans le fond de mon cœur depuis des années. J'y pense tous les matins, mais j'en parle pas. Eh bien, Robin, c'est que je ne devrais pas être ici aujourd'hui. J'aurais dû être morte
le 17 juin 1940. Na 21. jsem měla telefon, že nás obsazuje armáda. Což jsme považovali za něco, že to vůbec není možné. To byl takový šok. How do you feel about what's happened here in Prague? We hope that we will have again the freedom and our democracy. J'avais 11 ans quand la guerre a commencé et 12 quand les soldats sont arrivés. Il y en avait partout. Je descends mes démarches avec mon compotier, j'arrive dans le jardin, ta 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 ta. Maman a été tuée sur moi pour me protéger. Vous savez, quand on a 12 ans qu'on soit là avec sa maman morte qui vous protège, on n'oublie pas. În Timișoara s-a atras în tineret în fața catedralei. Mijn vader is Auschwitz gestuurd en daar vermoord. En mijn moeder kon mij meegeven in de wetenschap dat ze misschien mij nooit meer terug zou zien. Ik had geen ooms en tantes, dat vond ik wel raar. Ik had ook geen grootouders. Iedereen had grootouders. Ik had niemand. Non si deve mai dare per scontato la democrazia, ma bisogna sempre sostenerla e proteggerla. To 17. listopadu, kdy všechno začalo. Byla veliká demonstrace studentů. Policisté napadli demonstranty, zmlátili je. To byl ten moment, kdy začala ta revoluce, takzvaná. Pēc neatkarības atgūšanas Latvija bija brīva zeme. Cilvēki varēja brīvi izteikt savas domas par demokrātiju. Ma col muro di Berlino, secondo me, l'emancipazione di tutta l'Europa. Lieve Suzanne, lieve Suus. Jsem ráda, že jsi takový, jaký jsi, a za to tě mám moc ráda. Je weet, ik ben geboren in een jaar dat de wereld in brand stond. Zoiets bepaalt voor een groot deel je leven. Gelukkig ben jij geboren in een tijd van vrede en welvaart. Pořád si uvědomovat, že ta svoboda a demokracie tady nebyla vždycky. A že o ní můžeme strašně rychle přijít. Bisogna lottarla per ottenerla. Bisogna sempre stare vigili e lottare. Si je peux laisser un message avant de partir, vivez la démocratie. Entendez-vous les uns des autres. Passt gut auf die Demokratie auf, wenn ich nicht mehr bin. Je to na mě a je to na nás, na naší generaci. V Evropě. Kiitos ja erityiskiitos kaikille tässä videossa mukana olleille. Tämä oli ainakin meidän mielestä todella koskettava ja nämä tarinat oli aivan mielettömän upea kertomus siitä, miksi demokratia on meille kaikille tärkeä. Tämä löytyy kaikilta meidän sosiaalisen median kanavilta, myöskin eu-vaalit.eu-sivustolta, jos haluatte käydä uudestaan katsomassa, ja videota saa tietenkin jakaa ja kommentoida ja osallistua keskusteluun sitä kautta. Mutta jatketaan tästä sitten eteenpäin ohjelmassa. Kiitos. Siis todella koskettava ja tärkeä muistutus siitä demokratian merkityksestä ja siitä, että miten tärkeää on, että me jokainen pidetään huolta niistä meidän arvoista ja tuodaan ne esiin, koska vaan siten me voidaan oikeasti tehdä muutos asioihin. Mutta mennään ohjelmassa eteenpäin. EU määrää, Suomi seuraa perässä, vai onko niin? EUta ajatellaan usein ulkoisena toimijana, mutta todellisuudessa me olemme osa unionia, ja meillä on yhteinen vaikutusvalta Euroopan asioihin. Eli kesän vaaleissa me valitsemme, kuka näistä asioista on päättämässä ja mitkä arvot ohjaavat päätöksiä. Seuraavaksi Ville Mäkipelto
kertoo omien kokemustensa kautta, miksi hän on innostunut eurooppalaisesta päätöksenteosta ja miten me voimme yhdessä rakentaa parempaa tulevaisuutta Euroopalle. Ja Ville Mäkipelto on suosittu tietotubettaja, jonka viikoittaisia videoita eri aiheista on katsettu kymmeniä miljoonia kertoja. Koulutukseltaan hän on psykologi ja teologian tohtori, joka kirjoittaa myös tietokirjoja. Ole hyvä, Ville. Kiitos. Kiitoksia. Täytyy sanoa, että tämän videon jälkeen ei ole ihan niin kuin kaikista helpointa tulla lavalle ja avata omaa sanaista arkkoa. Oli hyvin koskettava. Kiitos siitä. Mutta mä olen Ville ja nyt mä yritän koota itseni ja puhua teille. Itse asiassa tämä sopii ihan hyvin tähän jatkoksi, nimittäin mä ajattelin tähän alkuun vähän koittaa haastaa teitä. Mä koitan haastaa teitä muistelemaan. Muistatko sä, kun sä mietit sun elämää taaksepäin, että mikä on sellainen ihan ensimmäinen kerta, milloin sä oot tajunnut, että on olemassa sellainen asia kuin EU, tai että Suomi on osa Euroopan unionia. Oliko se joskus 5-vuotiaana ala-asteella yläkoulussa? Tuleeko sulla mieleen mitään sellaista muistikuvaa? Varmasti jokaisella on joku vastaus, kun oikein kaivelee mielen sopukoista. Voidaan jakaa niitä sitten myöhemmin toisillemme. Mä itse muistan, että mä olin aloittanut vasta yläkoulussa 7-luokalla, kun meidän semmoinen tosi mukava opinto-ohjaaja kysyi meidän luokalta, että osaatteko sanoa, minkä kansalaisia te olette? Ja totta kai aika pian meille tuli se vastaus, että no Suomen kansalaisia me ollaan. Ja opo jatkoi sitten vielä inttämistä, että joo, olette Suomen kansalaisia, mutta olette paljon muutakin. Osaatteko sanoa, minkä muun kansalaisia? Kukaan ei osannut sanoa yhtään mitään. En edes minä. Ja sitten opo paljasti, että no hei, te olette myös EUn kansalaisia. Ja mä muistan, että se oli mulle ehkä semmoinen ensimmäinen kerta, kun mä oivalsin, kun hän selitti, mitä se oikein tarkoittaa, että mä oon osa jotakin. Siis mä oon osa hyvää kotimaata, mutta mä oon osa jotakin vielä suurempaa, jotakin kansainvälistä, jotakin maailmanlaajuista yhteisöä. Ja muistin, että se tuntui tosi hyvältä. Meillä kaikilla voi olla joku semmoinen tunnesuhde EU-hun. Kaikilla se ei ole välttämättä niin positiivinen. Siinä mun kotikaupungissa on myös sellainen, sieltä löytyy siis semmoinen sähköpömpeli. Ja monta vuotta, siis toista vuosikymmentä siinä luki spreijattu teksti, jossa luki ei EUlle. Ja se oli peräisin sieltä vuodelta 1995, kun tästä asiasta päätettiin ja se herätti ihmisissä monenlaisia tuntemuksia. Mun oma kokemus EUsta on ollut tosi positiivinen, mutta kaikilla se ei välttämättä sitä ole ja meillä kaikilla joku tunnekokemus EUsta ehkä on. Toinen kerta, kun mulle realisoitu, mitä EU oikein tarkoittaa, oli sitten, kun mä paljon myöhemmin elämässä tein väitöskirjaopintoja Helsingin yliopistossa ja mä lähdin sitten Saksaan vajaaksi vuodeksi vaihtoon. Ja sain huomata ihan first hand, miten toisen maan yliopistoon EUn sisällä voi mennä ihan niin kuin menisi mihin tahansa muuhun yliopistoon Suomen sisällä. Ja ihan niin kuin sain sen henkilökohtaisen kokemuksen siitä, miten toimii vapaa liikkuvuus, miten tiede, miten ideat, miten oppiminen vaihtelee ihan noin vaan tosi helposti tämän meidän unionin sisällä. Mutta tuo aika, kun mä olin sitten siellä Saksassa, elettiin vuotta 2015 ja sitten 2016, niin EUssa myös kuohu monella tapaa. Osa ehkä muistaa, että silloin Britanniassa kyseenalaistettiin tosi voimakkaasti EUta ja äänestettiin Brexitin puolesta. Suomessakin, mä muistan, kun mä seurasin Saksasta keskustelua, että Suomessakin voimistui ne äänet, jotka vaati, että EU pitää jättää taakse, se on aikansa elänyt, siitä pitää päästä eroon. Mua se silloin suoraan sanottuna ärsytti tosi paljon. Musta tuntuu, että siinä keskustelussa oltiin unohdettu historia, tosiasiat. Sitä keskustelua käytiin tunteella, kärjistäen. No sitten pikakelataan vähän. Tullaan vuoteen 2024 tähän hetkeen. Ja en tiedä, mitä mieltä te olette, mutta mun mielestä ainakin maailma on muuttunut siitä aivan toisenlaiseksi. Me ollaan koettu kriisi toisen jälkeen. Uutiset on täynnä kaikenlaista surullista ja harva tänä päivänä kyseenalaistaa sen, mihin EUta tarvitaan. Ja siihen on ihan selvä syy, nimittäin sota on taas palannut meille tänne Eurooppaan. Venäjän julma aggressio, Ukraina hätä on tehnyt aika monelle meistä selväksi, että yksin täällä ei pärjää. Monella tapaa siis mulla tulee mieleen myös tätä videota peilaten, että me ollaan vähän niin kuin palattu juurille. Me ollaan palattu siihen perusideaan, mikä oli se Euroopan unionin ihan alkuperäinen ydinidea, eli yhdessä sopimalla edistää rauhaa ja edistää turvallisuutta. Niiden maiden välillä, jotka vielä toisessa maailmansodassa taisteli ja soti keskenään. Tulevaisuus, rauha, tulevaisuus, se toteutuu sopimalla, ei sotimalla.
Senpä takia mun mielestä ei ole millään tasolla liioiteltua sanoa, että nyt 9. kesäkuuta toteutettavat EU-vaalit on ehkä yhdet tärkeimmistä vaaleista pitkään aikaan. Ja sen takia tuo lappu, mikä teillä on sillä pöydällä, on aika pysäyttävä. Se kertoo siitä, että Suomessa eurovaaleissa on perinteisesti ollut aika matala äänestysinto. Yleensä näissä vaaleissa vaan alle puolet niistä, jotka saisi äänestää ja käyttää ääntänsä. Ja niin kuin näette, niin erityisesti nuoret äänestäjät ei ole kovin innokkaasti perinteisesti sinne vaaliurnille lähtenyt. Mutta nyt me muutetaan tämä, eikö niin? Oho, kokeillaan uudestaan. Mutta nyt me muutetaan tämä, eikö niin? Hyvä. Mä mietin tätä puhetta, niin mä pohdin semmoista kysymystä, että miten nyt sitten voisi niinku innostaa nuoria äänestäjiä äänestämään näissä vaaleissa. Mulla ei ole siihen siis suoraa vastausta, mutta mä uskon siihen, että meillä somevaikuttajilla, joista iso osa täällä on sellaisia, on aika paljon mahdollisuuksia tähän näin. Mutta se homma ei toimi siis sillä tavalla ainakaan enemmistölle, että me puhutaan vaaleista, EUsta, parlamentista, komissiosta, Brysselistä. Suurin osa ihmisistä ei ole semmoisia politiikkanörttejä, niin kuin esimerkiksi minä olen, joka haluaa ymmärtää, miten päätöksenteko toimii. Tämmöinen tulokulma motivoi harvaa ihmistä. Eli mikä siis ihan pohjimmiltaan motivoisi 9.6. tai vähän ennen sitä ihmisiä lähtemään kotoaan antamaan oma äänensä sinne omaan äänestyspaikalle? Mä väitän, että noin niin kuin yleisesti ottaen se on se, että ihmisillä herää semmoinen fiilis, siis sellainen fiilis, että pystyy vaikuttamaan johonkin itselle tärkeäseen asiaan. Siis ihmisillä pitää herätä sellainen tunne, että se, että mä kävelen tuonne koppiin, niin sillä mä pystyn vaikuttamaan johonkin sellaiseen asiaan, joka on mulle erittäin tärkeä tässä maailmassa. Ja senpä takia mun vinkki sulle on, että henkilökohtaisesti pohdi sitä, että mitkä on sulle siis sellaisia kaikkein tärkeimpiä asioita, sellaisia arvoja, sellaisia juttuja tässä maailmassa, jonka eteen sä haluat taistella, jonka puolesta sä haluat puhua, joita sä haluat edistää tässä maailmassa. Mä väitän, että mikä tahansa asia sulle nyt tällä hetkellä juolahtaakaan mieleen, niin se on sellainen asia, mihinkä EUn päätöksenteko tavalla tai toisella liittyy. Jos et tiedä, miten se liittyy, niin täällä on asiantuntijoita, joilta voit käydä kysymässä. Se voi olla ihan arjen perustoimeentulo, työ, opiskelu, luonto, ympäristö, tiede, taide, vähemmistöjen oikeudet, rasismi ja syrjinnän vastainen työ, urheilu, muoti, meikit, musiikki, teknologia, tekoäly, autot, matkustelu. Kaikkiin näihin ja tosi moneen muuhun asiaan liittyen EU-tasolla tehdään päätöksiä, jotka niihin vaikuttaa. Ja monet näistä päätöksistä todella on sellaisia, että ne tehdään siellä EU-tasolla ja sitten Suomessa niitä vaan niin kuin laitetaan toimeen ja käytäntöön. Mä väitän, että yksi sellainen asia, joka varsinkin nuorempia estää ehkä lähtemästä äänestämään. Mulla ei ole tässä nyt mitään tutkittua tietoa, tämä on mun oma päättelyä, mutta mä väitän, että se on kokemus siis siitä, että ei ymmärrä tarpeeksi tai ei tiedä tarpeeksi, mitä EU:ssa tapahtuu. Voi olla sellainen olo, että jos mä nyt lähden äänestämään näillä mun vajailla tiedoilla, niin ehkä mä äänestän jotenkin väärin tai ehkä mä teen jonkun virheen tässä asiassa. Ja on ihan totta, että EUn päätöksenteko on tosi monimutkaista. Se on, sanoisinko jopa luotaan työntävän vaikeaa, sitä on vaikea hahmottaa, siellä on paljon erilaisia instansseja, mutta sen takia sä et olekaan menossa sinne, vaan sä äänestät sinne jonkun tyypin, joka osaa sen homman ja joka pärjää siellä. Yksi sellainen keskeinen viesti mun mielestä on se, että siihen äänestyspäätökseen ei oikeasti tarvita paljon. Sä tunnistat vaan, että mikä on sulle tärkeä asia, mitkä on sulle semmoisia tärkeitä arvoja, joita sä haluat edistää ja joiden puolesta sä haluat puhua. Ja sitten sä äänestät sitä ihmistä, joka parhaiten seisoo niiden asioiden takana. Jos sä näin teet, niin silloin sä et voi äänestää väärin, vaan sä äänestät varmasti oikein, koska sä seisot sun omien arvojen takana. No ehkä sitten vähän niin kuin esimerkinomaisesti, jos mä mietin, mitkä on mulle sellaisia tärkeitä asioita, mistä EU:ssa päätetään, ja sä saat olla ihan eri mieltä, tämä on mun henkilökohtainen kannanotto, mutta mä hahmotan ehkä 3 semmoista isoa juttua tässä ajassa, jotka on mulle tärkeitä. Ensimmäinen niistä on se rauha ja turvallisuus, toinen niistä on luonto, ympäristö, ja 3. niistä on, miten mä muotoilisin, sivistynyt, ihmisten välinen sivistynyt kanssakäyminen, kunnioittaminen, ihmisoikeudet. Mä koen, että nämä 3 asiaa on semmoisia, jotka on tällä hetkellä tässä ajassa aika voimakkaasti haastettuna, ja sen takia mä aion
tukea sellaista ehdokasta, joka seisoo näiden takana ja ajaa niitä Euroopassa. Tämä mun puheenvuoro oli otsikoitu "Miltä näyttää tulevaisuuden Eurooppa?" Ja mä tosissaan uskon, että näissä vaaleissa on aika paljon kysymys siltä, ainakin siitä, että miltä näyttää seuraavan 5 vuoden Eurooppa. Mä itse jälleen kerran, tämä on mun henkilökohtainen kannanotto, saatte toki olla eri mieltä, mutta mä näen, että Euroopassa on tällä hetkellä tosi huolestuttavia suuntauksia nostamassa päätään, jotka on viemässä vähän väärään suuntaan sitä Euroopan unionin tulevaisuutta. Meillä esiintyy yhä enemmän sitä, että kansakunnat vähän niin kuin kääntyy sisäänpäin ja kritisoi yhteistyötä. Meillä on tosi paljon vihaa, suvaitsemattomuutta, ihan avointa rasismia, joka saa ehkä sellaista niin kuin tilaa ihan jopa korkeimmilla päätöksenteon asteilla. Toisaalta läheskään kaikki ei tällä hetkellä edelleenkään tunnu ymmärtävän, miten vakava sotatilanne Euroopassa oikeasti on käynnissä ja minkä takia Ukrainaa pitää tukea ihan kaikin mahdollisin keinoin. Jos Venäjä saa tuosta noin vaan lahdata viattomia, kaapata alueita, niin on selvää, että Ukraina ei jää viimeiseksi kohteeksi Euroopassa. Ja EU:ssa meillä on siis jopa vaikuttajia ja poliitikkoja, jotka tuntuu olevan jollain tasolla sympaattisia Venäjää kohtaan. Ja vielä 3. asia. Mä tiedän, että ihmisen mieli on huono kestämään kriisejä. Me käännetään asioita vähän pois kriiseistä, jos on liikaa kriisejä, mutta tuntuu, että tämän kaiken keskellä meiltä on myös unohtunut se, että ilmastonmuutos edelleen laukkaa todella kovaa vauhtia ja ihminen edelleenkin tuhoaa tätä planeettaa kovempaa kuin koskaan. Ja tämä on erityisesti sellainen ongelma, joka voidaan ratkaista vain maiden välisellä tiiviillä yhteistyöllä. Siihen pitää vaikuttaa EU-tasolla. Eli kun me puhutaan siis siitä, että näissä vaaleissa ratkaistaan tulevaisuuden Euroopan linja, niin mun mielestä muun muassa näistä asioista on kysymys 9.6. äänestyshetkessä. Halutaanko me jatkossakin rakentaa sellaista maanosaa, joka katsoo yhdessä sivistyneesti asioita eteenpäin, joka tekee töitä sen eteen, että maapallo pysyy meille kaikille sopivana paikkana elää. Ja kuten sanottu, sun ei tarvitse olla mun kanssa samaa mieltä. Onko tämä se tulevaisuuden Eurooppa, jota sä haluat olla rakentamassa? Mieti, mitkä on niitä sulle tärkeitä asioita, mitä sä haluat tässä maailmassa edistää. Ja ihan vaan puhumalla somessa sun seuraajille näistä asioista, jotka on sulle tärkeitä, niin mä uskon ja ajattelen, että sulla on varmasti tosi paljon vaikutusvaltaa. Ihmiset näkee sen, jos joku asia on sulle tärkeä, jos sä ihan oikeasti haluat jotakin juttua edistää. Ja mä uskon, että sä tulet sillä myös innostamaan ihmisiä ehkä samaan suuntaan tai sitten ehkä olemalla eri mieltä sun kanssa omaan suuntaansa, mutta joka tapauksessa vaikuttamaan ja lähtemään kopeille, äänestyskopeille. Mä olin tuossa viime viikolla käymässä maanantaista keskiviikkoon Ranskassa Strasbourgissa, jonne Euroopan parlamentin viestintä kutsui mut, ja parlamentti oli siellä tämä nykyinen myös viimeistä kertaa samaan aikaan koolla. Mä olin siellä yhdessä vähän alle 40 eurooppalaisen somevaikuttajan kanssa ihan näkemässä, että miten siellä asiat käytännössä toimii. Se oli tosi siisti reissu. Ehkä siisteintä siinä oli tavata kollegoita eri puolilta Eurooppaa. Aina kun tapaa ihmisiä, jotka tulee hyvin erilaisista maista, Sloveniasta, Latviasta, Saksasta, Ranskasta, Pohjoismaista, niin tajuaa, miten moninainen tämä meidän maanosa oikeasti on, ja toisaalta miten moni asia yhdistää meitä ja miten monia samanlaisia huolia meillä on tulevaisuuden suhteen. Ja se toisaalta oli ihan vaan kiva nähdä se parlamentin iso pyöreä rakennus ja pyöreä istuntosali, jossa yli 700 meppiä istuskeli päättämässä asioista. No, täytyy myöntää, että ne kaikki ei kyllä ollut siellä paikalla istunnossa, mutta pääsääntöisesti ehkä ovat siellä päättämässä asioista. Ehkä jos mä mietin, mikä mulla jäi päällimmäisenä mieleen tästä reissusta, niin se oli se, että hei, tässä talossa on ihan tavallisia ihmisiä päättämässä asioista. Siis oikeasti ihan tavallisia ihmisiä erilaisista elämäntaustoista. Poliitikot on usein sellaisia hahmoja, jotka tuntuu jotenkin ehkä niin kuin ihmeellisiltä tai etäisiltä, mutta näin se ei todellakaan ole. Ihan siellä Brysselissä ja Strasbourgissakin ne tyypit on ihmisiä siinä, missä sinä tai minäkin. Ja se, mikä heidät nostaa sinne päättämään asioista, on sinä ja minä. Se, että riittävän moni ihminen haluaa juuri tämän tavallisen ihmisen sinne nostaa päättämään asioista. Eli kun sä mietit, ketä sä äänestät, niin valitset vaan yhden tavallisen ihmisen, jonka sä koet, että pystyy tekemään positiivista muutosta. Siellä Strasbourgin reissulla yksi tyyppi sanoi meille yhden lauseen, joka jäi mulle mieleen, ja se oli se, että
politiikka on aivan liian tärkeä asia jätettäväksi muille. Ja mä ajattelin, että tämä lause on sellainen, minkä haluan jättää nyt teille muhimaan mieleen tässä hetkessä. Euroopan tulevaisuus on aivan liian tärkeä asia jätettäväksi muille. Sen takia siihen tarvitaan meitä kaikkia. Kiitoksia. Kiitos Ville. Jää vaan ihan hetkeksi vielä tähän, niin jos tulee jotain kysymyksiä yleisöstä, voit vielä tulla. Kiitos. Siis tosi hyvä vinkki toi, että monesti EU-vaalit ja politiikka ja tämmöiset isot teemat saattaa tuntua tosi haastavilta, niin musta oli tosi hyvä vinkki, että lähestyy sitä itselleen luontevalta kantilta, että oli se sitten se vaikka ne meikit tai luonto tai talousteemat tai mitäkä ikinä onkaan ne, mitä itse käsittelee. Ja sä sanoitkin tuossa, että monesti se keskustelu on jotenkin aika polarisoitunutta ja se on jotenkin menossa aika ikävään suuntaan koko ajan. Mutta täällä on nyt paljon somevaikuttajia. Meillä on aika iso rooli siinä, että minkälaista se keskustelu siellä somessa on. Niin nyt tulee tosi iso kysymys. Mutta mitä me jokainen voitaisiin tehdä sen eteen, että me pystyttäisiin jotenkin kääntämään sitä suuntaa, että pidettäisiin se keskustelu siellä somessa niin kuin rakentavana, ettei lähettäisi niin kuin niihin ääripäihin ja huutele sieltä, vaan miten me voitaisiin ehkä tulla vähän niin kuin lähemmäs, vaikka se some ehkä algoritmeiltaan edistää vielä sitä kuplautumista. Joo, se on kyllä tosi vaikea kysymys, ja siinä on tavallaan sekin haaste, että se polarisaatiohan palvelee niin kuin tiettyjä poliittisia suuntia, ketä se polarisaatio palvelee, ja se itse asiassa myös saa ihmisiä liikkeelle. Mutta kyllä mä lähtisin niin kuin meidän näkökulmasta, mä lähtisin siitä, että tunnistaa just niin kuin sen sun oman alustan ja sen sun oman kanavan. Mitä sä niin kuin ylipäänsäkin siellä sun somealustalla teet. Ja jos sä lähdet yhtäkkiä vaan niin kuin puhumaan vaaleista silleen, että ei se liity millään tavalla, se ei ole se, mitä sun yleisö kaipaa, niin silloin se on vähän niin kuin päälle liimattua. Että jotenkin siitä omasta kiinnostuksesta, oman yleisön kiinnostuksesta käsin lähtee puhumaan, ja omalla esimerkillähän se näytetään, että miten asioista puhutaan rakentavasti. Sillä on ihan valtavasti väliä, miten vaikka meistä jokainen puhuu muista ihmisistä, tai miten me ihan niin kuin ehkä jopa oma elämän esimerkillä näytetään asioita. Ei tarvitse lähteä ajattelemaan niin isosti, että pitäisi jotenkin pystyä muuttamaan kaikkien muiden käyttäytymistä, vaan miettiä sitä, miten itse asioita edistää. Kyllä. Kiitos Ville. Oliko kysymyksiä täällä? Jos ei, niin jatketaan sitten paneelikeskustelun. Kiitos paljon Ville. Paljon. Ja seuraavaksi tosiaan päästään syventämään keskustelua paneelikeskustelussa, ja pyydänkin tänne lavalle toimittaja, vaikuttaja, aktivisti Renas Ebrahimin, koukuttavien sisältöjen luovan ammattilaisen Nelli Orellin ja sitten vielä Euroopan komissiolta Kati Laitisen. Olkaa hyvä. Hei, ihan mahtava saada teidät keskusteluun. Me voitaisiin aloittaa Nelli ja Renas teistä. Pääsette tekin vauhtiin. Te olitte myös viime viikolla mukana tutustumismatkalla Strasbourgissa Euroopan parlamentissa ja pääsitte osallistumaan parlamentin täysistuntoon ja muutenkin tutustumaan siihen toimintaan vaikuttajan porukassa. Niin haluaisitteko aloittaa ihan siitä, millainen kokemus se oli? Opitteko siellä ehkä jotain uutta? Mitä oppeja haluaisitte jakaa tälle yleisölle sieltä? Haluatko vaikka Renas aloittaa? Olihan se aika mielenkiintoinen reissu. Ja jotenkin siis asiat konkretisoituu ihan eri tavalla, kun pääsee näkemään omiin silmin asioita. Et pelkästään se, että millainen rakennus ja millaisia ihmisiä, musta toi Villen kommentti, että ihan tavallisia ihmisiä siellä on. Teki hyvää myöskin sellaisella, kun itsellä on aina sellaista pieni huijarisyndrooma, niin näkikin, että täällä on ihan tällaisia tyyppejä, jotka pystyy omalla kielellään täällä pitämään suuria puheita tässä isossa täysistuntosalissa ja kaikkea sitä. Että se jotenkin tavallaan madaltaa sitä ajatusta siitä, että niin kuin ketkä oikeasti tekee näitä päätöksiä, ketkä vaikuttaa, ketkä rakentaa meidän tulevaisuutta ja kuinka niin kuin tavallaan itse on loppujen lopuksi tosi lähellä sitä. Ja sillä niin kuin itsellä on tosi iso rooli. Et se oli vaikuttava kyllä reissu, että olisipa kaikilla mahdollisuus nähdä läheltä. Ja tavallaan jotenkin nähdä se, että kuinka loppujen lopuksi matala kynnys siihen maailmaan on. Kiitos. Että tällaisia ehkä ajatuksia nyt tähän alkuun. Mä oon ihan samaa mieltä, ja toi reissu opetti mullekin tosi paljon uutta politiikasta ja Euroopan parlamentista. Ja mä just opin myös sen, että
politiikka ehkä tuntuu semmoiselta tosi kaukaiselta ja vähän semmoiselta pelottavalta ja uudelta, niin se on just tosi ihmisläheistä ja just se, että ne on ihan niin kuin normaaleita ihmisiä siellä keskustelemassa asioista. Ja oli tosi mielenkiintoista. Ja siis jos vielä lisään ehkä tuohon just, että en tiedä, tuntuu ainakin, kun me keskusteltiin muiden vaikuttajien kanssa, että oli vähän ehkä samoja ajatuksia siitä, että tavallaan on tiennyt, mutta sitten ei kuitenkaan tiennyt, mitä siis niin kuin Euroopan parlamentissa tehdään tai mitä Euroopan unionissa tehdään, millaisia päätöksiä niin kuin tavallaan kaikki tämä pitää sisällä, että kuinka loppujen lopuksi se on lähempänä. Ja sitten esimerkiksi näiden meppien tapaamisen myötä voimistui se, että oikeasti kuinka paljon nimenomaan siellä on mahdollisuutta vaikuttaa. Se, että josta mä vähän ehkä kuittasinkin muutamalle mepille siitä, kun oli silleen, että kun tänne tulee sellainen vapautunut olo, että täällä vihdoinkin pääsee oikeasti vaikuttamaan. Mä sanoin, mitä te teette sitten siellä eduskuntavaaleissa, että jos täällä vasta pääsee vaikuttamaan ja tekemään. Toki siinä varmasti siellä he kuitenkin vähän ehkä korjasi tätä heidän tuulettamista ja muuta, mutta silleen, se silti niin kuin toi mulle sellaisen fiiliksen, että vitsi, tämä viesti pitää kyllä saada meille jokaiselle siitä, että miten tärkeää ne EU-vaalit on, koska me jännää, että just mitä mä monen otteeseen kanssa sanoin, että mun ei ole vaikeuksia saada mun sukulaisia esimerkiksi äänestää presidenttivaaleissa, joka ei välttämättä oikeasti loppujen lopuksi kauheasti Suomessa sinänsä niin kuin vaikuta, että se on eikä semmoinenkin brändijuttu kuin mikään muu enemmän. Tai ehkä eduskuntavaaleissa, mutta sitten joku EU-vaalit. Mä en muista, että mä olisin koskaan käynyt keskustelua kenenkään mun lähipiirin kanssa EU-vaaleissa äänestämisestä. Niin tässä tuli sellainen tosi iso myllerrys mun ainakin aivoihin, että okei, mun pitää myös niin kuin tsempata tässä asiassa. Wow, siis kuulostaa todella mielenkiintoiselta ja niin kuin just toi, että kun sä oikeasti näet sen, niin onhan se ihan eri asia, kun lukee jostain. Et siksi on tosi tärkeää, että näitä reissuja, matkoja pystytään järjestämään ja sitten toisaalta, että te pystytte sitten jakamaan niitä teidän oppeja sieltä teidän seuraajille, niin kuin sanoit, että kun kaikki sinne pääsisi, mutta se nyt ei todella ihan mahdollista, niin sitten se on hyvä, että te voitte toimia viestin viejinä. Ehkä seuraava kysymys onkin, että miksi olisi tärkeää, että me jokainen osallistuttaisiin keskusteluun omalla tavallaan. Toki Villen puheenvuorossa tuli paljon asioita, mutta miten te vaikka koette, että miksi teidän on tärkeää osallistua tähän yhteiseen keskusteluun? Mun mielestä ensinnäkin se, että meillä on äänioikeus, on tosi hieno asia ja se ei ole mitenkään itsestäänselvyys ja sitä pitäisi kunnioittaa. Ja ehkä se, kun on somealusta, niin mä haluan totta kai käyttää sitä johonkin hyvään, mutta somevaikuttajana mä näen järkevänä, että mä en ota poliittisesti välttämättä kantaa mihinkään asioihin, mutta se mitä mä voin itse tehdä on se, että mä vaikka nuoria seuraajia kannustan äänestämään ja käyttää niiden äänioikeutta. Ja sillä tavalla mä koen, että mä kannan mun oman korteni kekoon ja vaikutan silti niin kuin poliittisesti. Joo. Iso kysymys. Niin, jotenkin ehkä itse ajattelee se, että meillä kaikilla on tosi tärkeä rooli, niin kuin tässä tuli varmaan monessa puheenvuorossa ja se esille, että jokainen meistä pystyy vaikuttamaan sit se, että mitä isompi alusta, mitä enemmän niin kuin silmäpareja, korvia tai muita siinä äärellä, niin sitä suurempi jotenkin vastuu on meillä kaikilla. Ja me voidaan monella tapaa pakoilla maailmaa, mutta musta tuntuu, että koko ajan maailma on lähempänä, kriisit on lähempänä meitä kaikkia. Et jotenkin ei pysty hirveästi enää tänä päivänä ajattelemaan, että jotenkin se politiikka ei kosketa mua tai mun ei tarvitse olla poliittinen, kun koko ajan tuntuu, että kaikki on hyvin poliittista. Ja monesti varsinkin tänä päivänä se, että itse kuuluu vaikka johonkin tiettyyn vähemmistöryhmään, niin tuntuu, että se pelkästään sun olemassaolo on jo poliittista, niin voiko siinä vaiheessa ollenkaan edes olla sellaista mahdollisuutta, että mä suljen silmäni siltä politiikalta tai vaikuttamiselta ja tekemiseltä, niin ne asiat ainakin mulla on vahvistunut vielä entisestään ja kokee, että on niin kuin tärkeää tehdä, mutta just tolleen, että ei välttämättä tarvitse olla itse asiantuntija tai olla niin kuin kertomassa muille, että miten pitää ajatella, mutta sä voit ainakin olla väylänä siinä, että jakaa sitä tietoa. Ei mun tarvitse kertoa ihmisille, että miten niiden pitää EU-vaaleissa äänestää, mutta mä voin kertoa siitä, että kuinka tärkeää ne on, että niissä äänestetään. Ja korostaa niitä asioita ja niitä mahdollisuuksia ja että mihin ne päätökset vaikuttaa. Ja just se, että kun selvisi myöskin tosi paljon siinä niissä keskusteluissa sen 2 päivän aikana, että se on siitä muuttuneesta pullonkorkista
siihen ihan oikeasti niin kuin meidän jokapäiväiseen, niin kuin tavallaan niin kuin meidän opiskelun mahdollisuuksiin, meidän työskentelyn mahdollisuuksiin, meidän matkustamismahdollisuuksiin, niin paljon erilaisia asioita, joihin varmaan kaikki meistä voi samaistua. Että se ei ole mikään tuolla kaukana jossain tapahtuva asia. Kyllä. Vaan se on oikeasti niin kuin tosi lähellä koko ajan enemmän ja enemmän. Just toi, että politiikka on niin kuin kaikkialla. Ja se oli hyvä, miten sä sanoit, että vaikka some vaikuttaa, että ei ole jotain ammattilaisia. Ja mun mielestä poliitikot on just sitä varten, että ne on perehtynyt siihen aiheeseen, osaa puhua siitä tosi kattavasti ja hyvin. Ja some vaikuttaa, että ei välttämättä ole niin perillä jokaisesta aiheesta. Ja mulla on ainakin tullut sellaisia viestejä, että jos maailmalla tapahtuu jotain, niin mun niin kuin oletetaan ottavan kantaa siihen. Ja mä oon ruvennut miettimään, että onko se niin kuin mun vastuulla nyt muodostaa joku mielipide ja sitten tuoda mun kantaa niin kuin julkisesti esille. Ei välttämättä. Itse mä oon päätynyt siihen lopputulokseen, että se ei ole edes mun kanavien tarkoitus ottaa kantaa välttämättä asioihin, mutta se, mihin voi just kannustaa, on se, että ottaa itse selvää asioista. Kyllä. Tosi hyvä pointti, että kaikkien ei tarvitse niin kuin olla niitä politiikan asiantuntijoita tai muodostaa välttämättä niitä poliittisia mielipiteitä tietystä asioista, vaan nimenomaan just että kannustaa seuraajia ehkä etsiä sitä tietoa, nimenomaan ehkä faktoihin perustuvaa tietoa, ehkä voi jakaa, että mistä sä voit lukea tästä asiasta lisää, ettei tarvitse ottaa semmoista painetta siitä, että nyt teidän pitäisi olla niin kuin vaikka toimittajia tai politiikan asiantuntijoita. Kati, minkälaisia ajatuksia sulla on? Miksi sun mielestä on tärkeää, että meidän jokaisen pitäisi osallistua keskusteluun? Sulla se tietysti tulee työn kautta, mutta kaikilla ei. No se tietenkin tulee työn kautta, mutta mäkin olen siinä kiitollisessa asemassa. Mun ei tarvitse olla varsinaisesti puoluepoliittisesti mitään mieltä, että mun ei tarvitse kertoa, enkä haluakaan missään nimessä kertoa, miten ihmisten pitäisi äänestää ja minkälaisilla ajatuksilla heidän pitäisi osallistua keskusteluun. Mutta tärkeää olisi, että äänestettäisiin ja osallistuttaisiin, koska vain niin voi sitten ikään kuin, se kuulostaa ehkä näin yhden pienen ihmisen näkökulmasta isolta asialta sanoa, että voi vaikuttaa siihen, mihin suuntaan asiat maailmassa kehittyy, mutta näin se on. Se on se tapa. Kyllä. No jotain tuossa nousikin, mutta että ehkä vielä teidän niin kuin somevaikuttajien sisällöntuottajan näkökulmasta, kun te ette ole aiheen asiantuntijoita välttämättä, niin minkälaista tukea te kaipaisitte? Et esimerkiksi täällä on nyt Euroopan komissio ja Euroopan parlamentti kirjoittaa tuolla kynäsauhuten vinkkejä, että miten he voi sitten niin kuin saada mahdollisimman monen osallistumaan tähän keskusteluun, niin mitä te kaipaisitte siihen teidän sisällöntuotannon tai niiden kahvipöytien keskusteluun tai mikä se onkaan se foorumi, niin niiden tueksi? No mä tuntuu, että meillä tuli itse asiassa paljon esille silloin meidän keskusteluissa siellä 2 päivää, just erilaisia ajatuksia ja ideoita. Mä koen, että me puhuttiin aika paljon siitä, että me tarvitaan ylipäätänsä että selkeämmällä kielellä infoa ihmisille, helposti lähestyttävää kieltä. Ja sitten se, että saa niinku sitä faktatietoa niin, että sitä on helppo vaan välittää eteenpäin. Että se ei vaadi multa vaikuttajana sitä, että mun pitää tehdä tutkivaa journalismia siinä, että mä oon käynyt 1 miljoonaa asiakirjaa ja asiaa läpi ja faktoja tarkistanut, että mä voin kertoa 10 sekunnissa ne tärkeimmät pointit tai minuutin mittaisessa reelsissa ne tärkeimmät faktat. Et se niin kuin sitä tarvitsisi sitä ylipäätänsä siihen viestintään, sitä, että madalletaan sitä kynnystä ymmärtää, että ylipäätänsä musta tuntuu, että aika monessa keskustelussa nousi myöskin se, että jos halutaan niitä nuoria, halutaan maahanmuuttajataustaisia tai ylipäätänsä ei korkeasti koulutettuja ihmisiä enemmän mukaan siihen politiikkaan, edes siinä äänestämistasolla on se, että se kieli, mitä puhutaan, niin se pitää olla helposti ymmärrettävää, että se on niin kuin jännää, miten paljon varsinkin Suomessa rakastetaan ja koko ajan kannustetaan semmoisen tosi akateemiseen niin kuin keskusteluun ja kieleen, mikä on tosi luotaan työtävää, varsinkin jos ihminen ei ole itse tottunut sellaiseen ja varsinkaan, että jos pitäisi lähteä keskustelemaan ja jos itselle ei ole sitä osaamista, niin sitten sehän jää siihen ja se syrjäyttää ja se myös työntää niin kuin pois siitä keskustelusta. Niin se, että me saataisiin vaikuttajien kielellä näitä asioita niin kuin heidän seuraajille, niin se olisi mun mielestä tosi tärkeää ja tarvittavaa. Mä oon kyllä samaa mieltä tuosta, että jos siitä sisällön tekemisestä tekee mahdollisimman helppoa ja hauskaa, niin silloin myös seuraajat saisi siitä kaikista eniten irti ja että puhuu niistä asioista just niin kuin selkeästi. Ja
just tommoset vaikka jaettavat postaukset on mun mielestä hyvä tapa niin kuin vaikuttaa, koska se vie vaikuttajalta tosi vähän aikaa, että jos vaikka repostaa jonkun virallisen ja luotettavan tahon jo julkaisemia postauksia. Hyvä pointti. Siellä huomasin kynäsauhua. On otettu vinkit ylös. No, minkälaisia ajatuksia, Kati, minkälaista tukea teiltä voi saada? Teillä varmasti on paljon materiaalia, on postauksia, mutta... No meillä nimenomaan on paljon omaa materiaalia. Kannattaa pistää meidän somekanavat seurantaan sekä parlamentin että komission, ja niitä saa oikein mielellään jakaa eteenpäin, tietenkin niitä sisältöjä. Sitten Euroopan parlamentin Suomen toimisto ja me komission Suomen edustusto ollaan valmisteltu sellaiset paketit, vaalimateriaalipaketit, jotka osa on varmaan jo saaneetkin sellaisen, mutta jos ei ole saanut vielä, niin voi nykästä hihasta minua tai Mariaa, jonka äsken näitä, tai Niinaa täällä paikan päällä, ja laitetaan tulemaan sitten paketti. Mutta varmaan just, mä luulen, että se helpoin tapa on juuri nimenomaan se, että seuraa meidän somea ja postailee eteenpäin ja katsoo, mitä sieltä löytyy. Toki aina, jos tulee joku kinkkinen kysymys eteen, niin aina voi meiltä kysyä. Ja jos ei me itse, hirveän usein ainakaan mä en tiedä. Mäkään en ole tosiaankaan itse asiantuntija, mutta mulla on sitten kontaktit, mistä ne vastaukset löytyy. Eli jos tulee hankala kysymys, meille se eteenpäin, me tarkistetaan ja etsitään vastaus ja sitten pääsee itse asiaa käsittelee eteenpäin. Tosi hyvä vinkki, koska niin kuin ylipäätään somessa ja varmasti niin kuin vaaleihin liittyen somessa liikkuu paljon kaikenlaista tietoa, niin voi olla aika vaikea tietää, että no onko tämä nyt faktaa, mikä on disinformaatio, misinformaatio, että mistä sitten tietää, että mikä on se totuus, niin se on hyvä, että tietää, että voi sitten olla teihin yhteydessä tai teidän kattavista materiaalipaketeista sitten tarkistaa, ja kaikille, ketkä on täällä mukana ja siellä linjoilla, niin lähteekin sitten vielä kiitosviestin mukana ne paketit. Hyvä. No vielä yksi kysymys liittyen siihen, että niin kuin noissa pöydissä tosiaan oli noita faktakortteja, siellä mun mielestä yhdessä lukikin se, että oliko se noin 24% alle 25-vuotiaista Suomessa äänesti viime vaaleissa, mikä on todella pieni määrä. Ja tiedetään, että niin kuin mitä vanhempi olet, niin sitä todennäköisemmin äänestät. Niin miten me saataisiin nuoret kiinnostumaan äänestämisestä tai näistä teemoista? Miten me saataisiin tämä niin kuin jotenkin ehkä helpommin lähestyttäväksi aiheeksi, että olisi sellainen tunne, että tämä koskettaa myös mua? Nelli, sä tiedät, sulla on paljon nuorta kohdeyleisöä sun kanavissa, niin mitä ajatuksia sulla on? No ehkä se, että lisäisi semmoisen informaation määrää ja ohjeistusten määrää, että miten ylipäätään kuuluu äänestää. Ja ehkä nuoret on tällä hetkellä tosi ahdistuneita ja voi olla, että ne menee someen just silleen vähän pakoon kaikkea. Ja siellä on niin kuin, ne haluaa katsoa semmoista positiivista ja kivaa sisältöä, mutta mä koen, että voisi olla niin kuin hauskalla tavalla tuoda ilmi sen, että miksi äänestäminen on tärkeää, miten se tehdään, mistä voi ottaa niin kuin tietoa. Ja mä uskon, että nuoret vois saada äänestää paremmin silleen, että tekee siitä tosi just helppoa. Joo. Tosi hyviä pointteja, että ei aina mennä niiden uhkakuvien kautta, vaan myös se, että niinku niiden positiivisten, kivojen asioiden kautta. Että on ihan totta esimerkiksi ilmastoon liittyen, moni kokee ahdistusta, niin sitten tavallaan että tuodaan se tulevaisuuden toivoa, että nyt oikeasti voi vaikuttaa. Ja ehkä et korostaisi sitä, että pystyy oikeasti vaikuttaa siihen omaan ja kaikkien niin kuin yhteiseen tulevaisuuteen. Ja varsinkin EU-vaaleissa musta tuntuu, että monella on sellainen käsitys, että se on just niin kaukana, ja se, että mun yhdellä äänellä ei ole niin isoa merkitystä, mutta silti sulla on semmoinen valta vaikuttaa, niin miksi ei hyödyntäisi sitä? Kyllä. Mitä Renas? No, musta tuntuu, että me puhuttiin jonkin verran myös niinku representaation tärkeydestä, ja tämä nyt varmaan niinku linkittyy aika paljon tähän näin, että kuinka tärkeää, että nuoret jotenkin saa vertaisiltaan myös sitä tietoa, ja sellaisilta, ketä he jotenkin ihailee, kokee itsensä kaltaiseksi ja helposti lähestyttäväksi, niin ne on niin kuin tärkeää, että sellaiset kanavat on niitä, jotka myös kertoo näistä asioista tai kokee, että on tärkeää puhua näistä asioista. Mun mielestä tuntuu, että se on niin kuin tosi tärkeää, että on tällaisia myöskin niin kuin hankkeita, että otetaan vaikuttajien mukaan. Ja se on niin kuin enemmän ja enemmän niin kuin tätä päivää, että me tajutaan niin kuin vaikuttajien rooli ylipäätänsä tässä keskustelussa, missä tahansa näissä yhteiskunnallisissa vaikuttamisessa ja muussa.
Ja musta tuntuu, että meillä on tullutkin monissa tapahtumissa tämä just esille se, että miten me voidaan tukea vaikuttajia enemmän, että he kuitenkin on monesti monille nuorille niitä kanavia, niitä ensisijaisia kanavia, mistä he saa tietoa yhteiskunnallisista asioista, saa uutisensa ja näin poispäin, että kuinka moni oikeasti tosi nuori tänä päivänä seuraa valtamediaa tai niitä virallisia mediakanavia, vaan että ne just katsoo niitä YouTube-kanavia, ne katsoo IG-tilejä, TikTokia käyttää tavallaan tiedon keräämiseen ja sieltä saa infonsa ja muuta, niin se, että me saataisiin myös vaikuttajat ymmärtää se rooli ja se tärkeys ja jotenkin ymmärrettäisiin myös se, että niinkin paljon kuin mä haluan ihmisille vapauden, vaan myös nauttia viihteestä ja seurata päätöntä huumoria ja katsoa niitä kissavideoita, niin myöskin jokainen tajuaisi sen, että me ei voida loputtomiin myös sulkea silmiämme ja korviamme näiltä tärkeiltä asioilta, tai että me ei voida jatkuvasti olla silleen, että mä en ole poliittinen, niin mun ei tarvitse ottaa kantaa, kun tavallaan meidän kaikkien pitää ottaa se rooli. Ja meidän pitää vaan löytää ne omat väylämme, miten me voidaan tehdä sitä. Että meidän edelleenkään ei tarvitse olla asiantuntijoita, vaan me voidaan kaikki käyttää ne omat tapamme ja löytää itselleen ja omille kanaville sopivia tapoja tiedottaa ja kertoa. Mutta mä koen, että just vaikuttajilla on tosi iso rooli tässä ja just nimenomaan se, että koska he on monesti sitä representaatioa niille nuorille, mutta myös niitä esimerkkejä, esikuvia ja näin, ketä saada sitä. Koska samaan aikaan, kun mä koen, että on paljon nuoria, jotka ei tiedä, jotka tarvitsevat sitä tietoa, jotka äänestää, mutta meillä on myöskin tosi iso ja jotenkin mun mielestä ihan yllättävän upea porukka, tosi nuoria, jotka on niin paljon enemmän hereillä kuin mä oon ollut, 18-19, koska ei silloin ollut somea tai muuta, josta mä olisin saanut niin selkeästi sitä tietoa, mitä mä olisin tarvinnut. Vaikka esimerkiksi ihmisoikeuskysymyksissä. Mulla on jotain 18-vuotiaita serkkuja, jotka on ihan älyttömän fiksuja, jotka tietää asioista silleen, että mä oon joutunut vuosia kouluttautumaan, että mulla on se tieto ja niillä on ollut se some ja sitten on saanut niinku niiltä tileiltä, mitä seuraa. Niin se, kun me saataisiin kaikille muillekin se tavallaan se mahdollisuus. Kyllä. Ja sitten jotenkin myöskin sitä kuilua tavallaan, että nyt on ollut myöskin tosi pelottavaa, anteeksi mä otan näin pitkän monologin, mutta minusta on ollut tosi pelottavaa, että nyt on ollut niitä tutkimuksia, jossa niin kuin nuoret pojat menee enemmän siihen tosi oikeaan laitaan ja sitten taas nuoret tytöt, tämä on tosi binäärinen ajattelu, mutta tytöt sitten taas sinne niin kuin vasempaan laitaan, niin tässä on mun mielestä tosi pelottava kans kuilu tulossa, että miten me voidaan saada enemmän myös niin kuin jäbiä tähän keskusteluun mukaan, että tässäkin kun katsoo tätä tilaa, nyt vähän oletan ehkä sukupuolia jokseenkin, mutta aika naisvoittoinen näyttäisi olevan. Ja se kertoo minusta tosi paljon myös sitä, että miten me saataisiin niinku miehet tähän keskusteluun mukaan. Että jos meidän ainoa esikuvat tällaisissa keskusteluissa on Andrew Taten kaltaiset niinku kertomassa, että mitä politiikassa kannattaa tehdä ja miten poliittisesti olla hereillä tai mitä niinku yhteiskunnallisissa keskusteluissa kannattaa ottaa, niin sitten se on huolestuttavaa. Kyllä, että me ei voida myös vaan naiset ottaa tätä suurinta niin kuin myös taakkaa tässä muutostyössä. Kyllä, ja toi jotenkin niin kuin osoittaa sen, millainen somen rooli on niin hyvässä kuin pahassakin, että nostit vaikka sen Andrew Taten sieltä, niin miljoonat nuoret pojat seuraa ja niin kuin oppii sitä tietynlaista ajattelutapaa sieltä ja niin kuin Villen puheenvuorossa tuli se, että ne ääripäät helposti saa sitä tilaa ja ne ruokkii niitä algoritmeja. Että tässä on kuitenkin jonkun verran pitäisi myös sitä sormea osoittaa sinne alustoihin, että miten se niin kuin niiden logiikka toimii, että onko se välttämättä ihan se oikea tapa, että ne kaikista radikaaleimmat klikkiotsikot saa sitten sen huomion. Niin, ja sitten jos tässä saa lisätä, ja tämä tuli siellä myös meidän keskusteluissa siellä Strasbourgissa esille parin otteeseen, että just tämä niinku jatkuva tämä ääripääkeskustelu, että me jotenkin myös laitetaan samalle vaakalaudalle ihmiset, jotka haluaa tehdä töitä ilmastonmuutoksen niinku estämisen eteen, ja sitten sellaiset, jotka kieltää ilmastonmuutoksen, tai ne, jotka haluaa ihmisoikeuksia kaikille versus ne, jotka ei halua kaikille ihmisoikeuksia. Että meidän pitää myös lopettaa tämä ääripääkeskustelu sille, että me laitetaan näitä niin verrataan näitä samoja, koska siis just se, että jos me halutaan puhua näistä asioista, niin sitten hiljennetään sen takia, että olette ääripäitä, kun te näistä puhutte. Versus se, että oikeasti on sitä tosi pelottavaa niin kuin äärioikeistokeskustelua, jossa siis halutaan kieltää enemmänkin näitä asioita. Niin tämän vaan haluan tehdä lisäyksen, koska tämä tuli monen otteeseen myös siellä esille, että niinku se tavallaan, että vihreät laitettiin sitten tällaisen hyvin äärioikeisto tavallaan politiikan kanssa jotenkin samalle vaakalaudalle, koska toinen haluaa
niin kuin ilmastoasioita nostaa tapetille ja kokee ne tärkeiksi. Ja toinen on silleen, mikä ilmastonmuutos? Yritykset, pelastetaan yritykset. Oliko se vielä? Ehkä tuommoinen niin ääripääajattelu voi saada somessa huomiota, koska se on niin semmoista, että niin kuin mielipiteitä herättävää. Ja sitten kun ihmiset lähtee kommentoimaan sitä asiaa, niin sehän niin kuin algoritmi boostaa semmoisia videoita. Niin voi olla, että sen takia tuommoiset jotenkin äärimielipiteet nousee somessa yllättävän paljon esille. Mun mielestä on hyvä, että käydään tietenkin somessa keskustelua. Ja vaikka joku olisi eri mieltä sunkaan, niin se voi laittaa silti sut itse miettimään sitä aihetta ja muodostaa oman mielipiteen. Kyllä, totta kai kaikkia niin kuin näkökulmia tarvitaan niihin keskusteluihin. Minkälaisia ajatuksia onko sinulla, Kati, noussut tässä kohtaa? Lähdettiin sieltä, että miten me tavoitetaan nuoret, mutta paljon on niin kuin hyviä aiheita tullut tässä keskustelussa. Tässä on tullut niin paljon hyviä ajatuksia ja tämmöisiä niin kuin nostoja esiin, että mun tekee mieli vaan lähteä teidän kanssa kahdestaan todennäköisesti kahvikuppioselle nyt ja jatkaa tätä. Siis mun on vaikea vetää nyt mitenkään yhteen tätä. Tämä on ollut hirmuisen hyvä tämä aloitus ja mä toivon, että me päästään valitettavasti tietenkin sitten tuolla yhteyden päässä olevat eivät pääse mukaan meidän pöytiin keskustelemaan, mutta mä odotan siitä, että me päästään tuonne pöydän ääreen ja päästään vähän syvemmälle vielä näihin aiheisiin. Tämä on tärkeää. Kyllä. Mulla tuli vielä yksi pointti mieleen tuohon, että miten saa nuoret äänestämään. Somevaikuttajat on mun mielestä hyvä tapa siihen, koska se lisää sitä samaistuttavuutta. Kun joku näyttää esimerkin, että miten joku asia kuuluu hoitaa ja että hei, että mä teen tälleen, että sunkin kannattaisi tehdä myös, niin se ehkä rohkaisee siihen. Kyllä, hyvä vinkki loppuun. Ja jotenkin just erilaiset vaikka yritysten tai organisaatioiden tai EU, niin kuin omien organisaatioiden viestintä saattaa tuntua aika ehkä vaikeasti lähestyttävänä, koska siinä ei ole niitä kasvoja. Sä et tiedä, kuka sen tilin takana on. Mutta sitten kun siihen väliin otetaan joku teistä tutuista kasvoista ja tutuista henkilöistä ja te olette vuosia rakentanut sitä suhdetta teidän seuraajien kanssa, niin onhan se silloin paljon niin kuin vakuuttavampaa ja uskottavampaa ja samaistuttavampaa, niin ehdottomasti tärkeä juttu ja ihan mahtavaa, että te olette kaikki täällä tänään. Ja toivon, että tämä keskustelu on saanut jotain uusia ajatuksia ja kohta tosiaan päästään jatkamaan keskustelua pöytäryhmissä, mutta tässä kohtaa hei kiitos Nelli, Renas ja Kati ihan todella mielenkiintoisesta keskustelusta. Tässä kohtaa me halutaan kiittää Livestream-yleisöä. Meidän yhteinen aika valitettavasti päättyy, mutta ihan mahtavaa, että olitte täällä linjoilla kuuntelemassa ja teille lähtee tosiaan kiitosviestin mukana sitten tietopaketteja, missä voisit perehtyä vielä tarkemmin näihinkin teemoihin. Ja toivottavasti opitte siellä jotain uutta, saitte ehkä tukea niihin omiin vaalikeskusteluihin ja toivotan sinne linjojen toiselle puolelle ihanaa viikon jatkoa ja aurinkoista vappua. Sehän täällä jo häävöttää. Kiitos. Hyvä.